huijakka. Oho, no niinpä tietysti. Irtos. Joo, tästä minä aloittelen. Sieltä kopsahti joku, mikä on tämä. Kato, pohjasta tullut. Voi olla kuha. Nää veikkaat, on kuha. On se kuha, kun niin syvältä tullut. On, hyvä kuha. Hyvä kuha. No, onko tämä kankauden isoin kuha vianan kosketa minulle? On. Oho! Nyt tuo haaviminen osuu. Nyt osuu. Hieno kuha. Otetaanpa tästä kuvaa ja pistetään se takaisin uimaan. Minä vähän epäilin, että se oli kuha kuha. Semmonen toksaus oli tuo. Sinä takaisin. Sinne lähti. No, ahve. Säyne. Kumpi? Säyne. Säyne jytkyttää. Jytkyn. Joo. Ei oo iso tämä. Noinikkista. Sinne lähti. Säyne. Tulla kopsahti. Mikähän tämä on? Säy. Niin on. Tämä on vähän hyvä, paremman kuin sää. On. On. Tämä on hyvä. Hyvä kone sää. Hieno sää. Oinikista. Hieno. Hieno kala. Minä otan tästä kuvaa ja tämäkin minä sitten lasken menemään. No ei tämä ollut niin. Tässä se äsken oli. Pääsin selvittelemään tämän solomoi. Katoin tuohon haaviin, niin eihän sillä ollut mitään. Tää katto. Videotarkastus, mitä tapahtuu. Mihinkä ihmeeseen se ui. Pirulla, mitenkä tämä onnistui? No ihan solomussa. On kyllä. No, nää sammutan kamera. No niin, nyt se sain selvitettyä. Mutta ei oteta kuvaa. Se lähti jonnekin. Pirulla. Hyvä. On kyllä. Hyvä kone ahve. Taas säyn. Hyvä säyn. On hyvänen aika, että on kyllä säynetty nyt paljon. Äijä on ärräkkä, hirveä ärräkkä, kirjolohja.
Hieno homma. Siinä se on. Kirpeli. Yritit tätä. Taas kaahata tuon. Ui. Siinä kalastaja vinkkas, kun tuli tuota alhaalta tänne ylös. Käypä tuossa heittelemässä. Minä kävin. Kirjolohihan siitä tuli. Totta, jos pääsis vielä tuohon, niin ollaan sen toisin. Sit lähe kotiin ja ai, tuossa minä äsken olin. Niinpähän se sitten kopsahtiin. Kokeillaanpa tästä. Mikä on tämä? Mikä on siinä? Mä oon iku iso. Hyvä kuha. Hyvä kuha. Tämmönen ihan asiallinen kuha. Heti putkeen säyn. Ihan hyvä. Hyvän kokoinen säyn. Kahteen. Aika näis. Mikäs tämähän? Hakka. Kirjolohi. Oi, luiska. Tässä on säyn. Eiku ahve. Hyvä ahve. Noni. Tuliko kuha taas? Tuli, koska se menee tuohon. Ei, kirjo, kuha, kirjo, kuha, kumpi? Lämme kiveä. Kuha. Taas hyvä kuha. Nyt en lähde tuota mäen takia kahlama tuonne rantaan. Minä heitän nuo poikki. Kella jos se vielä se yhden. Kirjolohe antas. Sieltä. Tuliko nyt kirjolohe? Katsotaan. Vai onko säy? Vai kuha? Vai lahna? Vai hauki? Ei oo kirjolohi. Onpa hyvä. Minä otan tuo ja... Enpä ota. Tuo se luiskahti. Voi hyvänen aika. On tämä... ihme homma. Ei pysy, niin ei. Nyt. Se on kirjolohi. Nyt jos se karkkaa, niin minä lähden kotiin. Vai onko se säy? Kumpi se on? Kohti se ui ainakin. Ei kun se on hirvittävä säy. Voi hyvänen aika. Hyvä sää. Homma jatkuu. Vielä vähän aikaa mennä se heittelyppä jo vähän ärsyttämään nuo karkutukset. Ollut kyllä niin monta hyvää paikkaa, mutta tämmöstä tämä on. Tapahtumia on ollut kyllä ihan hurjasti. Vielä yksi kohdekala. Sitten me ei lähde. Jos ei tuu, niin sitten ei tuu. Tuosko tuli sää? Ei, se oli hauki. Se oli hauki se. Siinä kävi
Varmaan kuin ahvena. Näpsimässä lippaa. No niin. Nyt karsittiin ainakin se kuhaa pois. Kuhaa se ei ainakaan enää ole. Ei, se oli se hauki. Taas se oli se hauki. Voi hyvänen aika. On taas säyn. Ihan hirvittävää säyn. Ei oo. Säyn se on. Nyt tuli kirjolohi. Taas. Kuinka mones? En tiedä. Katsotaan karkkako tämä. Mä oon pieni, mutta tota. Missä mun haa? Se on limpparipullo. Voi hyvänen aika. Tekemään tämän nyt. No, siellä se potki. Kokiksen kanssa. Se irtos saman tien. Kirpeli. Nyt me lähdetään kotimatkalle. Oli kyllä hurjaa paukutusta täällä Vianan koskella tänne. Kyllä sai kalastaa ihan sydänsä kyllyristä tänä päivänä. Hieno reissu. Minä päätän tämän reissun tähän. Vien kokiksen ja kalan tuohon rantaan. Joo, juokkaa vettä.